Näin Tuohi hyökkäydessä mukana. Ai Paitsio. Oli erittäin hyvä sitten tapapuolustaja. Näin käy, että Hatsu voittaa aloituksen. Nyt on oltava kyllä varovainen kalpa. Siellä on Mitta Kurvisen Risto tuolla jäällä ja Risto on vielä semmoinen sniperi, että sellaisia tässä valtakunnassa ei yleensä kovin paljon siinä ollut eikä tullut. Eihän sulla ole lippuja piissä. Mutta kiekko kulkee, kiekolla ei ole keuhkoja. Kato harhaasti se. Näillä pelureilla pelisilmässä ei häviä mihinkään, vaikka liike hidastuu, mutta peli. Ja loistava torjunta Vireniuksen. Ja laukauksia säteilee Jypin maalille. Ei tätä puutukaan enää kuin Leo Kudas puolustuksesta. Eikä mene! Tuosta olisi tuohon tullut iso tuokki. Ettei vaan olisi täällä omassa paadissa nyt kahdella yhtä vastaan tilanne. Ja siitä tuli hieman harha syöttö ja nyt tulee maali. Ei kun Rautio mikä torjuu. Ei ole mitään huonossa tiki. Tulee laukaus lähtee, osuu ensimmäiseen mieheen. Ja sitten syöttö keskialueelle, Pulliainen polkee kuin vanhaa aikaa. Tosi väärään suuntaan. Pitkää kiekkoa ei tule Virenius ottaa kiinni ja ottaa nopean avauksen avauksesta. Rastala hakee hyvin tuosta keskeltä. Kiekko lyödään kuitenkin laidasta suoraan Pekkariselle. Pekkarisen harhautukset sieltä Hämäläinen nousee sisään yli siitä kautalta syöttö kulmaan. Ei sitten maali on noin juttu. Nieminen syöttää tuonne laittaa ja näin haetaan sitten päädystä kiekkoa. Veteraanisäännönä ei saa taklata ainakaan kovin paljon. Siinä jäi niin, että meillä ei ehtinyt ihan laukaista. Kurkinen laittaa. Saa kiekon takaisin ja pistää tuonne maali eteen, mutta siihen ehättää paikalle ruotsalaisen Veskun ja Vesku avaa sitten Tuohille, joka tietysti puolustajana on korkeimmalla nousemassa. Tuohi sovittiin, että on puolustuksessa välillä. Nyt tasoittaa kohta. Kohta on tasan, katsotaan. Ja näin menee. Ja kuka sen maalin tekee? Sen tekee tietysti Risto Kurkinen.
Syöttäjät 7 Jaana Leppänen, 27 Markku Ikonen, 4-44. Näin meni hyppy 1-0 johtoon. Syöttö menee tuon Kalpan maalin taakse. Lindrosin Jari pistää tuohon maalin eteen laukaus. Mutta sieltä vaan yläpesästä hanskakasti ottaa kiekon Mika Rautio. Ja sitten Jokiharju mutta ei aivan Jokkari syöttö onnistuu. Laukaus menee ohi, Nieminen käy hakemassa kiekkoa, kiertää, syöttää kuitenkin suoraan Pekkarisen, Pekkarinen avaa laitaa. Darius Rusnak! Jälkeen Tsengemani, hänkin ottaa sieltä kiekon, vie sitten tuonne maalin taakse, syöttää loistavasti siihen maalin eteen. Mutta ei mene, maali on kuin noudut, siinä ei mikään tänään. Mutta nyt tulee kaksi vastaan, Kurkinen toinen laukaus, jonka Mika torjuu. Mutta tilanne ei kun jatkuu ja Mika torjuu lisää. Näin lähtee Pulliaisen Jari laidaltaan. Näin kun ajelee tuonne maalille syöttö taaksepäin ja Erenius torjuu. Ei näitä lämäisyjä hyväksytä. Teille tiedoksi, hyvä yleisö siellä katsomossa, että sinne on jaettu sellaiset keltaiset pahvilaput. Älkää hävittäkö niitä, sillä me teemme suomalaista jääkiekkohistoriaa yhdessä. Tämä on niin sanottua interaktiivista katsomista ja meillä on ihan oma merkityksensä tämän päivän juhlaottelussa. Kovaltavat on pystysyötöt, ne tulevat kyllä tyylikkäästi. Tuohimma näkee, katkaisee lukee pelit ja sitten lähtee. Kyllä menee, mutta ei loppuun asti. Tämä Tuohimma on hyvä Pretsa Moittialta valmassa. Aika pitkän papas 20 minuuttia. Ja jälleen torjuu Erenius. Nyt meinasin haastatella Tuohimaan Jussia, mutta en haastattele. On hapet niin vähissä. Meillä kaikilla on. Kiinnostamaan pystyy. Ja näin siellä Oksasen Häpä tekee karvaustyötä tuolla kovasti, mutta Jyppi tulee vahvasti vauhdilla tuonne syöttö Jokisen, sitten Kurkinen laukoo, menee ohi, sitten Kurkisen laukaus, syöttö tulee ja edelleen löytyy vaan komeasti sieltä Rautio Mika Patja torjunta. Se on aplodin paikka! Ja 10 minuutin kuluttua sitten, 10 minuutin kohdallahan Kalpa vaihtaa maalivahtia ja nyt tulee läpiajo. Mitä tapahtuu? Kiekko maaliin. Ai, sinne menee. Jyponen, toinen maali, tekijä 28, Juhannus Jokinen, syöttäjä 27, Markku Ikonen, 8:35. Mitäs Hannes tehdään? Nyt ollaan 2-0 Hämiillä. No ei tässä ole panikkia pahempaa tilannetta mielettä. Kyllä se tästä lakkaa helpottamasta ajalla. Niin ja Ilmoisen helpottaa sitten ihan varmasti ja huomenna on takavuoliin 80 vuodesta päivältä tuolla Skanditissa, niin sitten tämäkin on saattaa harjoitusti voitu. Niin, ja illalla helpottaa, mutta aamutoima niin varmaan helpottaa. Monesti on tehty. Tästä mennään eteenpäin. Mennään kohta maaliin. Joo, annetaan käsky vaan, niin kyllä se hoitaa. Kyllä, on käynyt jo aika monta kertaa tuolla vastustajan maalilla ja tässä on nyt lentävä vaihto menossa ja samalla tehdään sitten puolen minuutin kuluttua maalivahtien osalta lentävä vaihto. Ai, nyt tulee jäähy.
Nyt tulee jäähy, 6 miestä jäällä. Mutta leikkaakin siitä. Ja ensimmäinen torjunta Kuivalainen nappaa heti kiekon peliin. Tauko 2 minuuttia, joukkojen rangaistus syy liikaa pettävällä jäällä. Jäämän kärsii 15 Jari Pulliainen, 9.32. Ja näin siinä ryöstää sitten Tuohimaa jo kiekon. Nyt älä lähde liikaa jo ja antaa omalle maalivahdille näppärästi. Siinä oli hieno ja Kuivalainen pistää takaisin Tuohimaalle. Oi, miten komeata suorittelua siellä ja näin Härmälästä pääsee tuonne. Mitä näkee Jari? Pistää syötön. Maalille työttää niin kuin sentteri pitää tehdäkin. Mutta siinä kävi niin sanotulle tytälle vähän huonosti tuossa ja näin tulee sitten Jyppi jälleen. Kurkinen. Heikkinen ja sitten kun tulee laukaus, menee ohi. Joukkueet täysilukuisia. Joukkueet ovat nyt täysilukuisia, tässä ei ihan täysiä rangaistuksia kärsitä ja näin hakee sitten Jyppi tässä kentällisiin jälleen omaa hyökkäystä. Sieltä haetaan vauhtia alhaalta ja Lindroos yksin läpi. Kyllä oli loistava syöttö. Mitä tekee Lindroos? Ajaa tekee yläkesään. Kyllä se on menoa. Jyppi kolmas maali, tekijä 25 Jari Lindroos, syöttäjä 5 Aarne Laurila, 10.52. Tiukkaa vääntö tuossa keskialueella aina välillä ja kyllähän Kalpalakin näitä paikkoja on valitettavasti vaan. Mirenius on ollut niin loistava maalivahti tuolla, että sinne ei ole mennyt ei sitten millään. Ja nyt kiekko sitten pitkäksi ja siitä aloitus B-pisteelle tuonne Jyppi. Ja Rossalaisellisia Hannes Oksanen ovat pakkeena tänään. Siinä meni nyt Kelan laukaus suoraan niin sanotusti polvisuojiin. Syöttö tuonne omaan päätyyn. Ruotsalainen katselee tuolta B-pisteeltä ja antaa siihen viereen Jokiharjulle. Jokiharju harhautuksen ja näin lähtee Jokkonen omaa työriin. Tulee jättää siitä yli, jää siinä. Daro ottaa kuitenkin kiekon. Syöttää näppärästi Häpäälle. Häpää takaisin Darolle. Daro pistää Jokkerille. Ja nyt tuli kyllä Kamosen kautta. Siitä tulee rangaistuslaukaus peräti. Ei taida ihan tulla. Äkkiä 7 miestä jäällä. Ja sitten jäähy. Näin lähtee sitten. Tuossa suunnitteli nimittäin tämän tapaisen hankkeen, että vielä se piti vetää vehkeet päälle ja lähteä. Ei me nyt sitten kuitenkaan. Näkee ihan startin. Jyppi 25 Jari Lindroos, 2 minuuttia Kuukkainen, 12.06. Taitaa vaan heilahtaa tuolla omassa parassa. Sanotakki on vielä. Joo. Tapainen sanoi, että heilahtaa se muun päässä kohta. Kyllä Jyppi pelaa nyt 15 ylivoiman peliä. Alivoiman peliä. Joukkueet täysilukuiseen. Ja näin joukkueet ovat jälleen täysilukuisina. Pitäkää se Lindroos kiinni, se kyttäilee siellä Kurkisen kanssa. Ja näin heilatti Kuivalaisen käärmeen kieli ja sitten hanska käsi vielä heti perään.
Ja sieltä tulee laukaus ja Senhän torjuu siitä Kuivalainen ja näin pääsee sitten Kestelunikkena syöttämään kiekko Hattuselle. Kimmo vie kiekon sisään ja pistää siihen viereen. Ja nyt tuli se Oksasen häpään kuuluisa vipu melkein loppuun asti. Ai, kun menee ohjausta. Kyllä oli Kenalainen tehdä maalin. Ja tässä nyt on pikkusen Rouva Fortuna meidän hylän. Lindroos. Hieminen. Ja maali edestä kiekon kuitataan sitten. Ja näin lähtee Pulliainen. Pistää syötön sinne. Ja nyt on ollut yksinään läpi. Ei mene millään. Ei sitten millään. Sitten Pulliainen ryöstää vielä kiekon ja sitten Oksasen laukaus ei mene sekään. Mutta Häpä aavistaa ja pistää kiekon kulmaan. Oksaselta lättysyöttö. Siinä oli lättysyötön. Peri ohjeistaa pakkia, että pakko pitää viina tuosta jälkeen. Ja näin menee sitten Jokilainen. Nyt Pyörii Jokon hyvä kiekko maalille. Edelleen kalvalla Ruotsalainen. Rusin vierittää, pistää viereen Oksasen laukaus. Ohjaus menee ohi. Sitten Jokilainen. Pulliainen. Ei saa syöttyä maalille. Mutta vielä taistellaan, vielä taistellaan. Ja sinne lähtee Kurkisen veto, se torjuntaan toistaiseksi sitten. Kiekon käy hakemassa Oksanen. Ruotsalainen. Ja Ruotsalainen laittaa nopean syötön, tuolla laittaa, näin menee sitten siellä. Hattunen pistää viereen, mutta nyt taitaa käydä huonosti. Ei kyllä vielä saadaan kiekko tuosta. Ja sitten tulee vääntöä tuossa laidassa. Ja Jari Jirsi Hämäläinen. Ja näin Jirsi pistää sinne hyvän syötön laitaan. Ja sieltä laukaus menee ohi. Härkälä. Hämäläinen. Ei mene Hämäläisen syöttö perille. 3.15 peliä jäljellä. Jypi tulee. Lindroos. Kyllä oli hyvä syöttö Lindroosilta Rastelan Pertille tuonne maalille, mutta nyt eikä ole huono nytkään. Rastela pistää kuitenkin ohi tuon kiekon. Kovasti pyörii. Kovasti pyörii nyt Jypin peli tuolla. Tarvittais Pöriä kyllä kun alakertaa. Pörillä oli muuten Suomen korkein maila aikoinaan. Siinä oli niin iso lapa, että sillä pystyi pitsoja paistamaan. Kovasti pyörii kiekko tuolla Kalpan maalilla. Kovasti siinä Daro sanoo, että luistellaan. Ottelun 2 viimeistä peliminuuttia. Niin täällä. Ja siitä vaan Kuivalainen koppaa vielä tyylikkäästi Rastelan Pertin vedon. Katsotaan kuinka kauan torjuntaa riittää vielä, vaan riittää. Ja vielä riittää vedolla vauhtia, näin pääsee sitten jälleen uusia tuoreita miehiä. Tuohimaa vetää, ei mene. Laittaa pusun vielä tuomaan valmentaja ja pieni taittelu. Ja siellä pojat suuntelevat toisiaan, näin lähdetään. Hei pojat irti.
Ja nyt tulee. Kala pistää Jokiharjulle. Jokiharju kiittää. Kyllä lämäsy, ei saa lämästä. Hyvin Jokkeri. Nyt autetaan, että Jokiharju mennä ihan kuulemaan tuolla jäähyvaltioon. Kalta voi ottaa näitä aloituksen. Luontavainen kiertää tuosta maalin edestä hakee se, että Jokiharju on hyvin tuolta kärjestä, mutta kyllä tämä viimeisin ydinkoulutus soimittaa tuon tilanteen. Kurkinen. Siellä on Ikonen maalilla. Mitä tekee Ikonen? Ikonen pistää tuonne maalin takana. Kiertää maalin eteen ja Volto Vesa yrittää vielä syöttää. Eivä se sinne menee. Ja nyt kaikki hyökkää. Paffa pois. Hetkinen, nyt siellä tulee jäähy. 6-4 vastaan. Ja kaikki tulee mukaan. Vastustetaan. Juha ei kolmantakin nähmistä. Kurkeni 10 minuutin jäähysyy huitaminen 19.28. Hän pistää Ruovinaan kiekko tuonne. Jytin Ruovinaan vielä motosekuntia aikaa. 80 sekuntia. Mitä tapahtuu? Syöttä maali eteen, laukaus ja torjutaan. Kierre tulee. Syöttä maali eteen, laukaus, Teinen. Kaavan avausmaali. Tekijä 11. Kate Westerlund. 10. Juha Jokiharju. Ja 20. Darius Rusna. 19.52. Näin hyvät ystävät, tämä ystävyysottelu päättyy tähän. Näitä tällaisia hienoja tapahtumia ja silloin tällä järjestetään ja niitä järjestetään nyt tänä vuonna. Kun on Kalman 80-vuotispäivät. Kyllä oli hienoa. It's very nice, Darius, that you are here now today. Hannu. Joo, tää oli hyvä peli. Minä luulen, että meillä on 3 erää ilman Jokkeli, tässä oli vain 1 erä. Ja vasta aloitettiin tää kirja vauhti, mutta niin kuin näin on viimeinen maali tässä. Tässä oli joku informaatio katkaisinen peli. Meillä oli kuitenkin 3 ketjuja ja aivan 2. Tää on tämmöstä just. Ensi kerralla meikä next time. Kiitoksia yleisölle, olette hyvin mukana. Olkaa sellainen kuitenkin keltaisia lappuja, jotka on siellä penkeissä. Ja teille täällä todellakin suomalaista tärkeää historiaa. Me nimittäin teemme keltaiset katsomot. Kiitoksia Ylville, olette loistavia. Niin kuin me otetaan aikaisemmin täällä puheessa. Olemme saaneet Turkiimme Tanakan lukujen vuodelta 92. Ja sen verran täytyy sanoa, että ei se Jytillä ole huonosti mennyt. Viime vuonna tuli kultaa ja nyt joukkue jyrää erittäin hyvin. Sarjassa on ottamassa sen oman paikkansa, joka sille kuuluu. Ja sitten otetaan valokuvia vielä tuossa keskialueella. Menkähän tuomarit tuohon kuvaan mukaan. Loistavat tuomarit tänään, annetaan heillekin aplodit.